No niin, nyt jäpikkäät, muistakaa palauttaa tämä tehtävä ajoissa, että minä saan joskus korjattuakin. Siis näitähän on ihan hirveästi. Näin, tää on ihan helppoa, tää on helppo kyppi. No mikä tässä on mukaan helppoa? Näissä viimeisissä tehtävissä olisi kyllä aika paljon pisteitä. Hei, mulla on idis. Tuo oli paska idea. Eihän meissä ole opetettu tätä, eikä tähän löy mitään kaavaa. Siis kai me nyt jotain keksitään. Kysytään vaikka Kaukolta apua. Jahas, kello näyttää olevan pykälässä. Palauttakaa tehtävät mahdollisimman pian. Siis ei tästä tule mitään ilman jotain kaavoja. Olisiko joku taikamaa, missä olisi kaikki kaavat. Vittu, mä kysyn Kimmo. Ei Kimmo, tiedät sä mitään tästä fysiikasta? Kyllä mä jotain fysiikkaa opettanut, voin auttaa. Siis me saatiin vaihteeksi tämmönen mauton fysiikan tehtävä, niin oltiin maali 3 kertaa läpi, jos pitää apua. Just tuosta kaavasta en tiedä, mutta ennen maalissa oli ekstra kaavoja, jotka olisi voinut auttaakin. No missä ne kaavat nyt sitten on? Paavo meni ja poisti ne, kun opiskelijoista tuli liian laiskoja niiden kaavojen takia. Mitenkä ton pitäisi niinku auttaa meitä? No muissa Suomen lyseossa voisi vielä olla sitä vanhaa maalia. No hei, entä jos keskitytään nyt vaan tähän matikkaan? Joo. Olisiko se siinä? Jatketaanko huomenna? Tuutteko miettiä tuota fysiikkaa luukkuun? Joo. Siis jos me meinattiin jostain muista lyseoista lähteä etsiä tätä kirjaa, niin mulla ei ainakaan mitään rahaa lähteä matkustamaan. Oota, mä katon. Ei mulla katso. Ei katso. Siinä on kaikki. Mutta hei, mulla on niin suhteet OPK, niin miten jos me varastaan sieltä rahat? Mutta tästä me ainakin jäähän kiinni. Ei varmasti. Siis mä kävin kerran kaukopakossa, se on kaiken maailman. Mitäs muuta jotain emyä torissa? Ei hitossa. Ei kukaan osta mitään antiikin aikaisia fysiikan projekteja. Et Pekka edes tiiä. Ei me varmaan edes kokeiltu tätä. Mun tiimikaverit. Hei, eikö tää ainakin satku? Mikä tää aika paljon tää on? Älä koski siihen. Luet tää eka. Toi on joku multiversaalinen matkustaja. Prototyyppi, mut vois toimia. Ai, että tuolla vois matkustaa johonkin eri universumiin, mutta eikö toi ole vaan fiktiojuttua? Siis työ sanotte, että tolla voi matkustaa eri universumeihin. Jos se pystyy siihen, niin eikö me pystyttäis mennä toiseen universumiin, jos on se maalkirja? Se olisi ainakin halvempaa. Mä en kyllä tiedä, onko toi kovin hyvä idea. Hyvin se menee. Kokoontukaa kaikki tähän ja kosketaan tota. Hei, entäs mä jäisin kuitenkin tänne? Mä voisin tehdä vaikka niitä fysiikan helpompia tehtäviä. Muuten aika menee tosi tiukille. Ok, tee sä niin. Mulla on tosi huono fiilis tästä. Ja se toimi. Mun idea toimi. Pidä vaan sen vähän siihen halu koskee. Mitä? Siis kai tää on yksi niistä toisista universumeista. Varmaan. No lähdetään etsiä sitä maalia sitten. Joo, toki. Ollaan kaikki. Rakkaat katsojat, tervetuloa uuteen jaksoon. Haluatko kirjoittaa Lyskala-ohjelmassa? Meillä on tänään uusi vieras. Jees, elikkäs. Miten menee ja miten sä oot valmistanut tähän meidän ohjelmaan? Kai mulla ihan hyvin menee ja oon mä lukenut sen Maa 1-kirjan silloin joskus lukion ykkösellä. Jees, eli selkeätä valmistautumista on. Kyllä.
Ensimmäinen kysymys on aika helppo. Monelta kirjoitukset alkavat? Eikös ne ala 9? Aivan oikein! Yes! Jes, eli mikäs päivä sä valmistut tästä lukiosta? Eikös se ole 3.1.5.2025? Niin hienoa työtä. One eternity later. Aivan, se oli fysiikka. Aivan oikein! Teillähän on ihan mahtavasti siis tänään. Mitä sä luulet? Selvit sä viimeisestä kysymyksestä? No todellakin. No hyvä juttu. Viimeinen kysymys on, se ratkaisee sen, että kirjoitatko lyseolla vai Lumitilla. Jep, eli nyt kannattaa laittaa kaikki peliin. Kysymys kuuluu, mitä sinun tulee ottaa kirjoitussaliin mukaan? Tää on nyt kyllä vähän vaikea. Mä ehkä käytän oljenkoron ja soitan Lyskan kuningattaralle. Mahtava valinta. Nyt pirautetaan Päiville. Moikka Päivi. Me ollaan täällä. Haluatko kirjoittaa Lyskalla ohjelmassa ja meillä olisi täällä vieras, joka tarvitsee teidän apua. Okei. Meillä on 30 sekuntia aikaa. No mikä on kysymys? Mitä mä otan kirjoitussaliin, Päivi? No Paavo tietenkin, sehän tietää vastaukset kaikkiin asioihin. Okei, moi moi! Paavo. Aivan oikein! Aivan mahtavaa teillä! Kiitos tämän illan osallistujalle. Jos sinäkin haluat kirjoittaa lyseolla Lumitin sijaan, hae tähän ohjelman mukaan. Kiitos, hyvää yötä! Seuraatte vaan niitä ja etsitte samalla sitä. Ei se nyt niin vaikea voi olla. Siis, onko joku muukin vielä koulussa tähän aikaan? Siinä on vain yksi nappi, mikä toimii. Kimmo, mitä sä oikein suunnittelet? Niiden lait toimii tehokkaammin, mutta minun tekemään toiveen luotettavammin. Koeaika on alkanut. Hei, mitä siellä tapahtuu? Haluatteko saada hylätyn? Eikä mennään! Ota se oikein! Mihin te katositte? Te olette kaikki hylättyjä. Ette ikinä pääse pois lukiosta. Ihana kun on taas perjantai. Niin voi vaan pelata ja rentoutua. Mitä ne taas yrittää valittaa siellä uutisissa? Uutisista hyvää iltaa. Tänään Kuopion Lyseon lukion ylioppilaskirjoituksessa tapahtui huomiota herättävä välikohtaus. Tuntemattomasta syystä saliin päätynyt 5 hengen ryhmä nuoria tallentui videolle juostessaan pakoon valvojaa, aiheuttaen samalla yleistä kaaosta. YTL on kommentoinut asiaa lupaamalla lisäpisteitä nuorten kiinni saamiseen johtavista vihjeistä. Seuraavaksi näemme tilanteesta valvontakamerat tallenteen.
Kuten talenteessa näemme, tilanne oli hyvin järkyttävä. Järkyttävää on myös ensi viikon sää, josta kuulemme seuraavaksi. Suomeen on vihdoin tulossa pakkasta ja lunta. Eli... Ihan ajan tuhlausta taas. Mulla meni tää laivatilaus ihan pilalle. Ihan tosi harmi. Mutta ei mulla sattu saa porkkanoita myytäväksi. Mä laitan ne kyllä nyt kojuun. Ainakin sä saat hyvin. Kiitos. Mitä sulla on niinku oksua tuolla? Miksi joku soittaa mulle? Ei missä ihmeessä te ootte. Meidän pitäisi nyt tavata ja ootteko yhtään tietoiset, että pitäisi lähteä pikkuhiljaa. Joten pitäisikö lähteä? Halo? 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 Ovotsi, Veera! Taaspa on joku muu opiskelija. Mitä sä täällä? Mä jäin tekemään yhtä tehtävää, mutta mun pitäisi oikeastaan mennä. Ryhmätehtävä eikö niin? No joo. Vaikea? No on se aika. Mulla on oikeasti vähän Vaikea ryhmätehtävä. Kerron sulle yksi tarina, joka voi rauhoittaa sinut. Kerran meillä oli, kun mä olin nuori ja Vietnamissa, meillä oli yksi tehtävä saada Altun isuisin Ho-Chi-Minh. 6 kuukautta valmistelua. Eversti kurssi meidän kanssa. 20 helikopteria. Minä vielä kuulen ja näen. He ovat siinä soimassa Ho-Chi-Minhissa. Tosi siisti juttu. Me varmaan nähdään jossain joskus. Perse! I'm no senator son. Kuitenkin oli ansassa. Sori! Oi! Hei, voisit sä tulla avaamaan yhden luokan oven, kun mulla unohtui sinne reppu? Juu, voin. Tääks se oli? Joo. Jees. Hei, kiitos paljon. Ei mitään. Muistasit laittaa se ovi kiinni? Joo. Oikeasti päästiin karkuun sieltä. Siis niinku oikeesti, pitäisikö näistä universumeista löytyä se joku maokirja? Mitä ajo? Miksi tuo opiskelija meni opettajahuoneeseen? Joo, Hoffenkin on kyllä paljon parantanut oppimistuloksia. Viime kokeesta niin hän sai 9 puokin. Joo, Savinainen. Täälläkin on kyllä vialla. Oh my god! Kato mun kynsiä! Vitsi, no ihana! Oot siis saneettanut ne jo? Mitä te katotte? Ootteko te ihastuneet? Joo, eikä me lähtä ehtimään sitä kirjaa. Kai me vaan testaan kaikkia luokkia ja katsotaan, jos kirja löytyy. Eikö tämä ole Kari ja Antti? On. Toimiiko tän varmasti? Toimii. Rauhoitu. Se toimii kyllä. Okei. Älä koko ajan ole keuhkoamassa. Se on täydellinen, se toimii ihan varmasti. Rauhoitu nyt. Hei Kari ja Antti, mitä te teette? Ei mitään. Ei kurkita toisten näyttöjä. Pitäkääs vähän matkaa niiden pulpettien välillä. Mun laskelmien mukaan tämän kokeen pitäisi kyllä olla yhtä helppoa kuin heinänteko, making hay. Minun
3 viikon opiskeluaikani pitäisi nimittäin olla riittävä tämän tasoisen kokeeseen. Mutta jos kokeessa toisaalta esiintyy jokin parametri ennakkoluulojeni ulkopuolelta, niin sit voisi jotain ongelmia esiintyä. Janne! Lopeta jo se itsellesi keskustelu tai laita vielä saippua sun suvun uudelleen. Riittäisiköhän nuo nyt tässä alkuun edes, jospa tästä nyt alkuun päästäis näillä. Voi pyhä sylvi näiden opiskelijoiden kanssa. Noni hei, tässä on tää kokeen koodi. Eli 6969XO. Joo, eiköhän mennä. Seis. Liikehditään varovaisesti. Me emme tiedä, mitä vaaroja tämä uusi universumi tuo mukanaan. Eikö tullut opettajia? Mut niitähän pitäisi nyt olla opettamassa. Mä menen kysyä. Eikö teidän pitäisi olla tunnilla? Mitä vittua se sulle kooloo? Me vaan dropattiin se korsse. Niinpä, ei se legit niin iso juttu ole. Keks analyysi. Vaikuttaa siltä, että tässä universumissa opettajat onkin oppilaita. Miten se on mahdollista? Tilanne on kieltämättä hyvin yllättävä. Meidän täytyy kuitenkin löytää ne opiskelijat. Eikö ne ole tuolla? Ei oo totta, tää on sama tila. Ei noin kovaa. Hei, siellähän te ootte. Tervetuloa. Tässä on meidän alaesittelijät. Mitä me nyt tehdään? Ei hätää. Mulla on idea. Luottakaa muhun. Tää vaatii improvisointia. Mä tiedän mitä mä teen. Mä laitoin teille nämä matskut tähän valmiiksi, niin antaa palaa vaan. Yes, kiitoksia. Joo, moi, me ollaan Helsingin yliopistosta, erityisesti psykologian kandiohjelmasta, taitaa olla. Mitä me tehdään, niin Villa, voit varmaan kertoa tästä kaikille täällä hieman. Nyt puhkee rakko! Niin kuin oli sanomassa, siis pisaamisen psykologiasta, mitä me tehdään, niin täällä Helsingin yliopistossa edelleenkin tässä psykologian kandiohjelmassa. Hehehe! Nyt kuule tajat olla aika pississä. Äläs nyt kato. Mä oon GOAT kaikessa mitä mä teen. Mut mitä sä sanot tähän hei? Oh my god. Tuosta. Ei se on sakissa. Mä laitankin sen tohon väliin, se on erikoistorni. Ai jaa, mut... Hei, me tultiin sitä alaesittelyä pitämään. Joo. Kevät toi muurarin. Kevät toi maalarin. Kevät toi rakennuksille hanslankarin ja rannoille hampaarin. Senkin hampparin.
Joo, nyt oikeesti, lähetään täältä. Tää näyttää ihan normaalilta. Vaatiinko nyt takas meidän omaa lyseoa? Hei, mene katso tonne. Se oliko se joku virhe? Vitun urho. X toiseen -3. Tää siis kai ihan normaali. Hetkinen. Karhunvartija tähteen. Eikö kaikki mennä nukkuun? No, rukoilemaan tietenkin. Sitä ihmettä. Tuo! Lennon tähti. Tervetuloa kaikki siunaukseen. Siunaamme tänään Pythagoras'n lausetta. A toiseen plus B toiseen on yhtä suuri kuin C toiseen. Siunatkaa minun kanssani. A toiseen plus B toiseen on yhtä suuri kuin C toiseen. Minun alhaiseni. Rukoilkaa kanssani. Itse asiassa Pythagora on kyllä yksi veden olomuodosta. Miksi on joku jumala täällä? Minä on ihan täysin nähnyt, että meidän suurruhtinas opetti tätä ihan eri tavalla ja hän on aina oikeassa. Ruthenium. Ruthenium. Kalkium. Kalkium. Kaldinium. Kaldinium. Anteeksi. Mitkä nyt kirjat? Mitä tässä tapahtuu? Hyvät ystäväni, huomaan, että teiltä puuttuu olennainen osa. Se on nimen ruumiista. Tämä hyvä kirja mukaan antaminen voimaa. Kirja mukaan antaminen tietoa. Kirja mukaan antaminen vapautta. Olla itse. Olen syvästi hämmennyt siitä, että teillä ei ole tätä pyhä kirjaa, jota ilman teillä on muutisen syömisen ymmärryksestä, joka tekee meistä ihmisiä, jotka ajattelevat, eivät pelkästään elä. 3:28 AM. Sellisempää elämää. Mistä kirjasta sinä oikein puhut? Siis ettekö te tiedä? Hävetkää. Maalista totta kai. Niin, missä teidän pyhät maalit on? Me unohdettiin meidän kirjastoon. Joo, me käydään hakemassa ne. Mikä on tilanne? Häh? Mihin te kaikkia niitä paristeja tarvitte? Kunhan vain saatte sen maalkirjan sieltä. Ja jos ne muut oppilaat saa sen, niin hankitte sen takaisin hinnalla millä hyvänsä. Joo, juuri niin. Tuotte sen kirjan sinne juhlasaliin. Olen itse arvomassa kokeiden arvosanoja. Tossa on joku takki. On vähän tutun näköinen. Ei niin mistään takeista väliä. Minä vaan sisään piirsin kirjaa. Mä haluan pois tätä ihan sekoileisesta paikasta. Käydään nyt nämä kirjat läpi. Kattokaa jos joku nappaa teidän silmään. Jos me löydettäisiin se kirja ja päästään menee pois. Mikä näyttää täällä? Entäs toi? Se on tää kirja. Me voin tehdä se fysiikan tehtävä. No oli jo aikakin. Otetaan se kirja, lähdetään äkkiä pois täältä, niin voiko löytää meitä, okei? Hei, mitäs täällä tapahtuu? Käy se äkkiä se laite! Nopeasti nyt! Ette te voi sitä kirjaa ottaa. Siitä riippuu koko Lyseon tulevaisuus. Vamos! Voi perhana.
Ei sit päässyt takas. No ainakin meillä on kirja. Mut meillä on hienot vaatteet. No sentään ilmaiseksi saatiin jos jotain. Ei portaan laitteen pattereissa loppuu virtaa. Koitit sä pyörittäillä niitä? Koko ajan. Ei toimi. Me on varmaan pakko lähteä etsiä niitä. Teemme niin. Katsotaan löytyisikö täältä paristoja tai jotain, missä ois paristoja. Hei, mä löysin tän pariston. Ai nyt vai? Joo. Löytyi jostain. Tuu. Hei, tuo tyyppi varasti sen pariston. Perkele, perään! Mitä? Kiitos pieni Goblin poika. Entä palkinto? Tietysti. Fox, anna se hänelle. Tässä, kuten sovimmekin. Kimmon lemmikkioppilaat. Mitä täällä teette? Kimmoa itseään kiinnostaa maagien hankkiminen, joten hän lupasi lahjoa sensorit, jotta saamme ällät YO-kirjoituksista. Saataisiko meidän paristot takas? Eipäs hoppuilla. Teillä on jotain, mitä me haluamme, ja meillä jotain, mitä te tarvitsette. Ilman paristoja te jäätte jumiin tänne universumiin, joten ehdotan, että te annatte meille kirjan ja me annetaan teille paristot. Mitä me tehdään? Meidän pitää palauttaa se Fusion tehtävä, meidän pitää päästä takaisin. Ei me saada mitään oikeimman täkkiä. On se kuitenkin parempi kuin ei mitään. No, olisiko muissa luokissa jotain paristoja, mitä me voidaan käyttää? Löytiin ne kaikki paristot täältä. Ette löydä niitä enempää. No niin, vauhtia! Joo, mä yritän! Hemmetti, ne lähti jo! Aikoo viedä se kirja Kimmolle. Äkkiä se laita päälle ja perään. Mene! Minä meni! Ei tiedä, mitä tapas. Vera, oot sä nähnyt tuolta epäilyttävää tyyppiä? Ai siis ne Kimmon lemmikkioppilaat. Ne juoks tänne juhlasaliin. Hei, tiesittekö te muuten, että Kimmo haluaa? Joo! Mistä neloseksi? 7. Tai ei, otetaan 10. Tolle nelonen ilman noppiakin. Viimein! Se on minun. Kimmo! Haluatko selittää, mitä sä ajattelet tekemässä? No mitäs muuta kuin otan tän kirjan? Te niin mukavasti toitte sen mulle. Tässä ei puhuttu, me tarvittiin tätä kirjaa. Mitä minä siitä välittäisin? Tämän kirjan voidaan viimein vallata Lyseon, eikä kukaan voi sitä estää. Kimmo, anna se kirja. Häh? Sä kuulit mut, meitä on enemmän, anna se kirja. Onko? Hoidakaa niitä.
me oikein tehdään? Ei, jos Temupukilta pitänyt tilata sitä armeijaa. Round 1. Fight! Emma sen nuijankaa! Tää nyt näyttää siltä, että sä oot yksin. Mä pärjään kyllä yksin. Yhtään huonompaa hetkeä tuolle keksinyt. Hyvin tänne. Antaudun. Please, älkää kertoko Päiville. Sun parasta toivoa niin. Mennään tekemään fysiikan tehtävä. Täytyykö raskaana olevan naisen maksaa kaksinkertainen hinta tuhkauksesta? Se on kyllä aika mielenkiintoista. Pätisiköhän toi sama logiikka sit niin arkun kanssa? Ei teillä sattuisi olla energiaa jakaa tähän ryhmätyöhön tai juttelusia? Sori, mut mä oon viimeinen ihminen, jolta sä haluat kysyä apua kyllä tässä. Joo, musta tuntuu, että muskaa ei ole hirveästi apua. Ei toi kohta pitäisi korjata. Ai joo. Tää on kyllä onneksi tosi helppoa tämän kirjan ansiosta. Tästä on apua melkein kaikkeen. Ois tää ollut mulla koko lukioajana? Sano muuta. Keltaista. Opettaja biisilainen traumatisoi mua kyllä. Yes! Joo, se oli kyllä jotain. Mä saatin ihan just loppuun. Ja palauta. Katos, fysiikan ryhmätehtävää on arvioitu. No sen palauttamisesta on jo aikaa. No hei, näytä, mitä me saatiin. Näytä nyt mitä me saatiin, oikein kunnan. Voi